Tästä alkaa Lemmenjoen kullankaivajat-sarja. Oli aivan pakko ennen viimeistä etappia käydä hotelli Hullussa Porossa vähän lataamassa akkuja. Aivan ihana paikka ja oli kyllä todella paikallaan ennen tätä reissua. Olen jo pitkään odotellut tätä tilaisuutta ja nytten se on vihdoin viimein käsillä. Matkan aikana on ollut kauniita maisemia ja minusta tuntuu, että ne vaan paranee pikkuhiljaa. Terve vaan! Me ollaan tultu nyt ensimmäiselle valtaukselle ja täällä meillä on nuori herrasmies Joona Pyrrö, joka on tämmöisen niin sanotun uudemman sukupolven kullankaivaja. Ja tietysti ekana kiinnostaa, että mikä tässä hommassa on se juju, että miten on saatu nuori mies tulemaan tänne kullankaivuun pariin? No sehän lähti ihan tuosta Facebookista näin, kun sukulaisnainen täällä kaiveli miehensä kanssa ja tulin tänne sitten katsomaan, että miten tämä homma luonnistuu. Ja Joo. oli siinä 3 päivää aluksi ja sitten se kipinä porasi, kun rännillä kävi ja näki kultaa. Niin Joo, kyllä. se kimmelsi siihen malliin, että tuli semmonen mukava fiilis ja sitten siitä se lähti. Joo, kyllä. Joo, mä voin helposti kyllä tavallaan mieltää sen jutun, kun mä oon viime kesänä itse käynyt täällä näin, niin kyllähän tänne piti päästä uudestaan, mutta nyt me ollaan vähän erilaisten asioiden äärellä. Tässä on tosiaan takana meillä näkyy Joonan ränni ja Joona on valmistautumassa tonne kotia päin lähtöön, niin me voitaisiin vähän katsoa, että minkälaisia toimenpiteitä tämä lopettaminen tässä vaatii. Ja niin, muuten yksi mielenkiintoinen asia mun ihan pakko mainita, että siis Joonahan on kehonrakentaja. Ja silleen kun mä mietin, että miten nämä sopii toiseensa, kehonrakennus ja kullankaivu, niin onko tässä mitään hyötyä siinä kehonrakentamisessa? On, että nytkin täällä kun ollut, niin se, että tämä käy reenistä, että Joo. raskaita kiviä on ja tämmöisiä ja sitten kaivaminen on fyysisesti raskasta Voi työtä. kuvitella, niin. Kyllä. Että ei ne tehty tulos, mitä on ennen tänne tuloa ollut, niin ei se tässä kärsi päinvastoin, että tulee enemmän semmoista kestävyyttä. Että Joo. Miten sitten kun sä mietit sitä, että sitten kun sä löydät kultaa, sä oot löytänyt jonkun verran kultaa tällä, niin tuleeko siitä semmoinen wow-juttu, että kun sä näet siitä, kun sä vaskaat, niin tuleeko siitä se fiilis sitten, että totta kai se fiilis tulee ja sitten sitä nyt yöunet tietenkin kärsii siinä, että pitäisi päästä sinne montulle ja jonkun verran pitäisi nukkua ja syyäkin, niin Joo. se, että se aika kyllä vierähtää täällä montulla todella nopeaa. Varmasti kyllä. Mä huomaan muuten yhtäläisyyksiä täällä legendaariseen kaivajaan, eli mullisaukkoon, mutta sulla on vaan poikkeuksena tuossa sun hatussa niin on lippa ja mullisaukolla on taas suikka, niin oot sä ottanut mallia mullisaukosta? En minä ollut nähnytkään mullisaukkoa, enkä mitään kuvia. Joo. Lakin sain työtoverilta ja sitten laitoin tänne päähän ja ajattelin, että tämä on sitten minun kullankaivuun lakki. Ja sitten Kyllä. olikin tämmöinen mukava yhteensattuma. Sehän voi olla, että siitä alkaa muodostua sun oma imago sitten pikkuhiljaa täällä kullankaivuun mailla. Mutta Kyllä. ei mitään. Me lähdetään varmaan katsomaan tuosta pikkasen, että miten tämä homma etenee ja sitten että pääset sinäkin sitten kotia päin. Selvä. Kiitos. Eli mistä tämä koostuu tämä koko systeemi? Tässä on tämä ränni, sitten siellä on jotain mattoja. Joo, siinä on ihan ensimmäisenä juorumattona tommonen auton lattiamatto, kumimatto, missä on ruutuja ja sitten kaupasta ostettuja Kultajussi kumimattoja ja sitten on noita rihlahyppyreitä tuolla ja ihan lopuksi on sitten tommonen spagettimatto, missä on päällä salamiakkiverkkoja. Joo. Siinä on kaikki 2,5 metrin matkalla ja mitä minä olen vaskaillut noita ränninpäriä, niin ei siellä ole ollut
mitään. Että kyllähän tietenkin joku ne saattaa aina ohi mennä lehtimään sitä tommoset, mutta suurin osa on kyllä ainakin tällä rännillä niin jääpi. Joo. Onko ollut sillä tavalla, että kun tuossa alussa on noita mattoja, niin onko käynyt silleen, että ihan selkeästi näkee, että siinä on jotain? Muutaman kerran on ollut, että minä olen nyt vähän pintamaita tässä kumminkin aluksi ottanut pois, että tehnyt niin kuin seuraavaa vuotta varten jo, että, Joo. että ei sillä lailla vielä isompia ole. Että Kyllä. tämä on monen vuoden työ tässä, että pitää ajatella, että kun nyt aloittaa, että siihen saat pintamaat ja kaikki pois ja sen jälkeen sitten, että mä olen suunnitellut tämä homma, että minä teen monen vuoden jaksolla tämän, että Joo. joka vuosi vähän, että 3 viikkoa minä yleensä vietän vuosilomista täällä. Mites kun mä tiedän, että täällä on aika semmonen tiivis yhteisö, niin ootko sä saanut paljon vinkkejä sitten näiltä vanhalta konkareilta tai sukulaisilta tai näin poispäin? Joo, kyllä Heikki ja Ani on minua paljon neuvonut näissä rännihankinnoissa ja kaikissa mattohankinnoissa, että ne on tullut sieltä ja sitten kaivutekniikoita sitten kuunnellut ja opetellut sitten näiden konkareiden kautta, että ne on sitten paljon niin neuvoneet ja osaksen työkin helpottuu, kun kuuntelee näitä vanhempia kaivajia, että ne on useita vuosia tehnyt tätä 10 vuosia, niin sieltä saa hyviä neuvoja sitten, että miten saapi helposti tehtyä, ettei tee niin sanottua turhaa työtä eikä mene sitten mitään hukkaa. Joo. Eli he ei ole niinku mustasukkaisia niistä omista tiedoistaan. Että... Joo, ei ole niinku kalamiehet, että nehän ei kerro kalapaikkoja, mutta niin. täällä kyllä se tieto on, niin se jaetaan mitä on saatu ja koettu itse, niin varsinkin näin nuorena kaivajana kun täällä on, niin varmaan tulisi paljon tehtyä virheitä. Ja kyllä. Että ennen kuin pääsis siihen kultamaahan käsiksi, mutta minä olen sillä lailla hyvin tässä nyt päässyt, että ensimmäisenä vuotena niin jo oli heti rännissä kultaa ja että tämmönen niin kuin perusasiat on kunnossa. Että... Se on mukava kuulla. Hyvä. Eli nyt me päästään aloittaa ihan tätä varsinaista niin kuin työvaihetta. Niin mitäs tässä nyt tapahtuu? No minä olen tässä edellisenä päivänä tämän maa-aineksen hakulla vähän pehmittänyt ja suurimmat kivet nakellut tuonne penkalle ja siinä nyt vielä isompia kiviä on, mutta minä sitten tuossa kaukalossa tuolla korjaavulla pesen sitten kivet ja että se ei kovin isoja kiviä pääse tonne ränniin, että ne isommat kivet kun tekee erilaisia pyörteitä rännissä, niin se kulta lähtee sen pyörteen mukana sitten menemään eteenpäin ja huonolla tuurilla niin se ottaa sen verran vettä alleen, niin se menee läpi, niin isommat kivet tohon viereen sitten ja siitä se niinku koostuu tämä homma. Joo, katsotaan miten se homma sujuu. Mä laitan ton korjaina tuohon kaukaloon ja sitten täältä otan tämmönen pieni lapio tässä. Minä olen tämän kokenut hyväksi ja sitten vain tohon kaukaloon ja vähän heilutella ja heilutuksella saadaan aikaiseksi se, että noi kivet sitten kun täällä on liejua ja mutaa, niin ne peseytyy ja kultahan saattaa olla sitten tuolla kiven raoissa kiinni ja siellä kun on mutaa, se on painautunut sinne, niin saadaan pestyä se ja kulta lähtee sitten sieltä liikkeelle tuonne ränniin. Joo. Muistatko sä sen, että kun sä löysit ensimmäisen kerran kultaa, niin Kyllä, minä muistan. minkälainen tunnelma siinä oli? No sehän kun se... Nythän ei puhuta niinku edes hipusta, se oli aika pieni mikä jäi tohon juoruun ja näkyy kellertävänä siinä kirkkaana ja menin katsomahan, niin sehän oli heti että jes, täältähän löytyy jotakin. Ja Joo. löydettiin sitten siitä rännistä niin kultaa. Siellä oli useampia pienempiä. Kun ne nyt satiaisia, niin tuli semmonen hyvä fiilis siitä. No varmaan kyllä. Mites nyt sitten jatkossa, kun on löytynyt jotain, niin siinä ei varmaan tule ihan sitä samaa fiilistä, mutta
se varmaan antaa kuitenkin aika kivasti virtaa. Totta kai, että ikinähän ei voi tietää mitä sitä löytyy ja mitä jääpi ränni, että sehän tässä niinku kiehtoopi, että se saattaa lapiollisella olla se isompikin hippu tuolla. Ei ainoastaan niitä pienempiä, että se on tässä se juttu. Tuleeko nähtyä kultaunia? Täällä tulee nähtyä ja sitten ennen reissuun lähtöä, että yleensä se on tähän heinä-elokuulle suuntautunut nämä minun reissut tänne päin, niin saattaa semmonen kuukauden verran ennen reissun lähtöä niin jo olla, että sitä näkee vähän unia, että onkin montulla jo. Joo. Mutta ei niinkään tuosta hakusta ja rautakangesta, niistä ei näe unia. Mites sitten kun kevät, niin kuin nyt esimerkiksi viime kevät kun tuli, niin alkaako siinä nousta semmoinen kultakuume tai tulla levoton ole, että pitäisi päästä jo? No kultakuumehan on pysyvä, että ehkä se pahin kuume tulee siinä, että kun tulee käymään huoltoajoissa kelkalla täällä, niin tuopi ensi kesän tarvikkeita, niin siinä jo sitten kun tulee tänne paikan päälle, että oispa tuo 3 metriä lunta pois, että pääsisi rännittämään. Tämän kesän ajalta niin tarkoitus laittaa pillit pussiin ja sä rupeat purkamaan tätä ränniä ja muuta. Niin Joo. Miten tää laitetaan kasaan tää? No mä ensimmäisenä katkaisen tosta veden tulon ja mullahan se on nyt helppo, kun käännän vain ton putken tohon laitaan ja rännistä loppuu veen tulo. Ja nyt minä laitan sitten paljun tonne rännin perään ja nostelen kaikki matot sinne ja sitten veellä vielä huljautan rännin tyhjäksi. Mitäs noille niin matoille tehdään nyt tän jälkeen? Minä pesen ne tuossa paljussa ja että ne kaikki on puhtaana ja sen jälkeen sitten aletaan vaskaamaan se maa-aines, mitä sinne paljuun jääpi, kun matot on puhtaana. Niin. Kyllä, hyvä. Annetaan Joonalle työrauha ja lähdetään me seuraavaan paikkaan. Sirkka ja Kari Merenluoto odottaa minua jo paikan päällä. Joten me voidaan siirtyä suoraan heidän haastattelun pariin. Milloin teillä alkoi kullankaivuu täällä? Minun koko kaivuura on alkanut 1979 tuossa näkyvän matkan päässä. Tässä Puskulla me on sitten itse asiassa koneella alettu kaivaa muistaakseni 92, kun se oli. Joo. Mutta tästä nyt on oltu välillä poiskin. Meillähän on ollut 4 toimenpidekieltovuotta näiden lupa-asioiden takia. Luvista on valitettu ja ennen kuin ne on sitten saatu myönteisenä korkeammalta hallinto-oikeudelta, niin on ollut näitä toimenpidekieltovuosia, että me on aloitettu niin kuin useamman kerran tässä. Minkälaiset oli alkuvuodet? No tietenkin se sitten tämä, kun Lapiolla 79 ensin oltiin se vanhimman pojan kanssa parin viikon satsi tuossa Ruitun toisessa haarassa, niin sehän oli tietenkin sillä lailla uutta ja outoa, vaikka kyllä minulle nyt kullankaivu oli tuttu, koska minä olen vuonna 1970 käynyt ensimmäisen kerran täällä ja ensimmäiset kullanmerkit saanut, mutta se oli kuitenkin se pari viikkoinen, oli semmoinen mielenkiintoinen lomapätkä. Oli vetänyt semmoista konepajayritystä jo muutaman vuoden ilman lomia ja tänne lähdettiin sitten niin lomalle, niin kyllä se niin loma oli, vaikka siinä kaivettiin koko ajan. Mutta toiseksi se juuri se 79 kesä ja sitten 3 seuraavaa kokonaista kesää sitten kaivoin Lapiolla, niin
sehän nyt on se lapiokaivu semmoista hermanlepua, jossa vesi lorisee ja kivet kolisee. Mutta ei siinä nyt auta ajatella sitä, että rikastumista tai tuottoa edes. Vaimo oli töissä, niin sillä laillahan sitä pystyttiin ne kesät sitten olemaan täällä. Naisena kultamailla. Onko siinä ollut jotain haasteita? Perheen kanssa on tullut silloin 80, kantanut rihloja repussa ja muuta tavaraa. Silloin piti kantaa kaikki selässä. Niin se on. Ja sitten kun mä oon pohjoisen ihmisiä, niin mä oon niin jotenkin kotona täällä. Se on joku semmoinen sielunmaisema, josta mä viihyn. Että ei se ole mikään pakkohomma ollut. Eli mähän olin monta vuotta, silloin kun pojat oli pieniä ja koulut oli kesken. Mä siihen asti olin oikeastaan siellä, kun nuorin poika täytti 18, eli hän tuli niin täysikään. Ja sen jälkeen sitten sanoin itteni irti pankista, että 21 vuotta siellä olin töissä ja koulun jälkeen. Ja lähdin sitten tänne, enkä ole päivääkään katua. Sinä, Kari, olet kuulemma kova karaokemies ja siitä on tullut jopa jonkunlainen palkinto myös. Kyllä sitä on joskus sopivassa tilassa niin on tullut karaokea laulettua kapakassa, mutta Nyt mä muistan, mikä se on. No se oli se, kun niin, oli tuo mies 40-vuotis hääpäivä ja meillä oli semmoiset pippalot sitten siellä ja siellä oli karaoke-laitteet ja muut. Ja joo, se Kari lauloi sitten yllätykseksi mulle niittykukkia, niin joo, se oli lisäbonus, mistä se Kari sitten palkittiin tämä joo, no niin. mikä se oli, miessin kultakurkku. Joo, sen verran on kyllä, joo. Niin. Kyllä minä laulan niitähän on laulajia, jotka laulaa hyviä, jotka laulaa hyvin kernaasti ja minä olen niitä, jotka laulaa hyvin kernaasti. Mikä on parasta täällä olemisessa? No semmoinen pitkäaikainen kuva, joka on nyt tämän kaivuun hilinnyttyä haalentunut, on ollut tämä yhteisö, mikä meillä täällä on. Täällä Lemmenjoella ollut. Tämä on ollut mahtava yhteisö. Täällä on niin semmoinen periaate ollut, että jos joku tarvitsee apua, sille annetaan aina apua ja se saa sitä. Tämä on ollut sillä lailla mahtava yhteisö, vaikka eihän nämä ihmisiä kummempia ole, mutta kuitenkin täällä on ollut semmoinen vilpitön niin yhdessä elämisen touhu sitten. Että se on ollut niin kaikista parasta niin kokonaisuutena, mutta sitten tietenkin on aina nuo isot hiput, mitä on löytynyt, niin niissähän on ollut semmoinen hetkellinen löytämisen ilo. Mites pariskuntana olo on täällä sujunut ja mikä siinä on ollut parasta? No, Yhdessä olo. no yhdessä olo, se on tosi. Ja sitten me on tosiaan oltu sillä lailla, silloin kun pojilla oli pitkät kesälomat kouluaikaan, niin perheen parissa oltiin ja appiukko oli matkassa ja se oli semmoista perhe-elämää, että se yhdessä olo on ollut ihan hyvä. Ja sitten tietenkin se on se, että yhdessä on tehty töitä. Ja vaikka ollaan oltu erilläänkin, niin sitten kun toinen on tullut kotiin, niin sehän on aina mahtavaa. Se on niin kuin nuoren, olisi vuosia nuorempi aina, kun toinen tulee. Joo, kyllä. No. Ja se tässä kesissä sitten silloin, kun jäi niistä tavallaan näistä verokirjatöistä vähemmälle, niin minä olin aika monet talvet sitten kiersin noita eri teollisuuslaitoksia ja konepajahommia tein. Oltiin matkatöissä ja se oli sitten, yksi asia oli tämä kesällä, se yhdessäolo oli. Miten vietätte vapaa-aikaanne? Kyllähän pääasiassa sitä tehdään töitä. Minä teen vain 6 päivää viikossa töitä, että sunnuntai yleensä on semmoinen vapaa päivä. Saunotaan pari kertaa viikossa ja sitten sunnuntai tosiaan niin
se on aika paljolti lukemista. Tuosta saadaan noista kirjastosta, mikä tänne on perustettu. Sieltä saadaan lukemista. Ja sitten on radio on marjastus ja sitten on sellainen sienestys, mitä on. Syksyllä mettästellään ja sitten joskus käydään kalassa. Mutta kyllä se viikon työpäivä, pitkä työpäivä viikolla, niin kyllä sitä ihan pääasiassa huilaillaan. Minkälaisia tapahtumia teillä täällä on ollut? Lauluiltoja ilmeisesti oli jonkin verran, mutta mitä muuta? No sehän se lauluiltoja niitä nyt vähempi oli, mutta meillä oli juuri kun joku sattui löytämään iso hipun, niin hän sitten järjesti semmoiset hippujuhlat sitten ja siihen käskettiin ja yleensä kun se tieto kiersi ja se kiersi aika pian, niin sinne tuli sitten kaikki ja ne oli mukavia juhlia. Sitten oli joskus on ollut juhannusjuhlia ja onkin ollut juhannusjuhlia Pihlajamäessä. Ja sitten on ollut nämä Kullankaivajien lopettajaiset syksyllä. Sitten on joitakin syntymäpäiviä. Syntymäpäiviä ja semmoisia. Mutta ne on ollut ne juhannusjuhlat on ollut ja hippujuhlat ja sitten tosiaan tämä syksyllä kun on kaivu loppunut, niin vähän minun sanonta se, että Kullankaivajien lopettajaiset. Silloin alkuvuonna oli semmoisia, että ne oli tuolla Morkamin kämpällä ja sitten siellä oli ihan teatteriryhmiä, tai teatteritalkoot, mitä oli. Niin Inarin kunnassa oli semmoinen kulttuuritapahtuma kuin teatteritalkoot, niin tännehän tuli ihan ammattinäyttelijöitä ja niillä ei siellä isompia näytelmiä ollut, mutta piettiin hauskaa ja jokainen jotain keksi sitten. Lämmin kiitos haastateltaville. Sitten pääsin eläkkeelle 60-vuotiaana ja siitä lähtien sitten olen kesät ollut täällä kaivamassa ja se on ollut todella mielenkiintoista aikaa. On ollut huonoja kesiä ja on ollut hyviä kultakesiä, mutta löytämisen ilo on sitä suurempi, kun sitten löytyy jotain isompaa. Tämä on ollut erittäin hyvä paikka. Nämä kalliot on ohjannut sitä virtausta, missä kulta on liikkunut ja tämä on ollut monella tavalla rikas kultapaikka.